reunasta, ei tässä tus paskassa. Ois siitä. Joo, vittu. Tää on suorastaan lentyy. Ajattakaa ne lampuu sille, että näkeekin jotain. Mikä tää mesta oikein on? Tää on ku hiisiluola. Mä haluan tehdä huumepiikkiä. Älkää nyt rikkoko siellä mitään. Vekes, tuu nyt tänne päin. Tästä on puhelimekka. Mitä tää on? Ostakaa niin lampuu samaan suuntaan, hei. Ei riitä valo muuten. Ostakaa samaan suuntaan. Eteenpäin. Noin eteenpäin, vauhtia. Eetu sinne kans lampun kanssa. Sillä, että mä näen jotain. Ostakaa maata ja seiniä tyyliin, niin näettekin jotain. Mitä vittua? Tää vielä sortuu meidän niskaan. Mä haluan tietää, mistä löysit tän paikan. Ei sortu minkään, ei. Ostakaa valoa tosta. Joo, tuolla. Kattokaa. Mitä vittua? Onko se vittu makaa? Hei, heitellään sitä kivillä. No, mennään lamppujen kanssa tonne. Hei, vahvat lamput nyt sinne vittu. Lamput sinne nyt, et näkeekin jotain. Sulla on ehkä nyt paikki, kun saa. No vittu, otetaan se, siellä on keppi kädessä. Ei juu. Onks se siinä? Onks se ihan vaan kuumattava? Kyllä se heilahti äsken, kun sä heitit kivestä. No heitäpä uusiksi. Mikä kivi nyt? Lisää vaan. Joo. No mennäänkö nyt tonne lähelle? Siinä on joku kenkä. No, miltä se näyttää niinku? Joku on tapettu tänne. Niin vittu ukittua huolaa. No, te on kepit. En minä. Ovi on tuolla auki takaa vielä ainakin. Kuka menee? Vaihtoehto on olla täällä kauan ja venätä, että joku tulee sulkee oven meidän takaa. Tai sitten Mennään kummat en minä mene. Sulla on niin saatana. No, älkää että Ilkkaa sen yksin laittakaa menee. Olit siellä kuvia täältä, Peke? Ota kuvia, no näyttää valo, lisävalo. En minä mene. Oota sitten katsoa, onko tuolla nurkas ketään. Vittu, kattokaa ne nurkat ja se lähti. Mut he nyt lamput samaa mestaa. Vittu se on. Onko se ihmisen muotoinen? No me nyt kattoo vittu tuolta. Eikö se nyt vittu oo? No, kaikki tässä. No tuu tänne lähemmäs nyt vittu sen kameraskaan. Ota kuvia. Me piti mennä vaikka toteen meidän backiin. No ei, ota nyt kuvia saatana, ei siellä takana mitään oo. Ota kuvia. Mitä? Vittu ei tää ota kuvia. Saatana, ei saa. Laittakaa kaikki. Kaikki valot siellä. Valot tonne nyt, niin saa jotain kuvaakin. Kattokaa joku päkki. Vittu. Noin, riittää. Ulos. Käydäänkö me tuolla muualla huolessa? Ei vitussa. Näytäis valoa sen, ettei tuossa ole ketään nurkan takana. Eikin kuulota näin paljon.